Morjens hyvät katsojat ja tervetuloa ohjelmaan. Tämä on perjantai 13. päivä maratoni. Oi, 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 oi. Mä tiiän, mä oon puhunut aikaisemminkin, se tuossa keväällä oli perjantai 13. päivä ja mä tein silloin videon perjantai 13. päivä, mutta se video ei ehkä ollut kaikkein ehkä paras, mä tein sen tosi silleen nopealla varoitusajalla ja mä en ollut mitään niinku kattonut näitä filmejä uudestaan sitä varten. Ja sitä ennen me tehtiin Karo ja Raulin kanssa hikisiin leffanörtteihin muutama vuosi sitten takaperin tehtiin perjantai 13. päivä Freddy Krueger ja Michael Myers -spesiaali. Mutta siinä oli tosiaan nämä muukin slasher-pedot siinä mukana, niin sekään ei ollut ihan niinku pelkkää Jasonia. Mutta nyt, marraskuussa 2020, minä teen teille, rakkaat katsojat, in-depth perjantais 13. päivä -spesiaalin. Ja muuten mä en olisi ehkä tehnyt tätä, mutta koska tämmönen hieno boksi tuolta Showt kautta Scream Factorylta saapui USAsta, niin ajattelin, että nyt, kun kerta nyt marraskuussa perjantai 13. päivä sitten on, niin nyt on hyvä aika sitten paneutua tähän boksin sisältöön kunnolla ja näihin hienoihin elokuviin. Ja tosiaan niin nyt tulee marraskuun alusta, niin joka päivä aina 12. päivä asti tulee yhden elokuvan arvostelu. Tässä boksissa on 12 elokuvaa. Ja sitten perjantaina 13. päivä tehdään live-lähetys, missä silloin sitten keskustellaan enemmän näistä Jason-elokuvista ja pelataan vähän Jason-pelejä. Oi, oi, tää on kovaa settiä. Nyt kannattaa tilata kanava, jos ei se vielä ole tilauksessa, nimittäin näitä jaksoja sä et halua missata. Perjantai 13. päivä saapui elokuvateattereihin joskus keväällä 1980. Tää oli selkeästi tehty rahastamaan sitten Halloweenin suosiota. Halloween ilmestyi Halloweenina, eli sitten lokakuussa 1978, ja se oli siihen aikaan kaikkein aikojen menestynein tämmönen independent-kauhuelokuva, varmaan independent-elokuva yleensä. No, miksi tässä sitten kesti niin kauan, että tämä Friday tuli sitten rahastamaan Halloweenin suosilla? Eihän se Halloween varmaan ihan yhdessä yössä tullut näin suositus. Että niin kuin se, siihen aikaan se ei ollut mikään studioelokuva, se ei ollut levitetty tyyliin tuhansilla screeneillä ympäri USAta. Joten se tuli niin kuin sellainen grindhouse-tyyliin eri elokuvissa, avautui tiettyyn kaupunkiin tiettyyn aikaan ja tällaisen. Pikkuhiljaa levisi. Joten siinä on varmaan kestänyt ainakin vuosi. Tänäänkin puoli vuotta, viiva vuosi sitten, että sitten muut tuottajat on hiffannut sitten, että ei vitsi, me voidaan tehdä rahaa tämmöisellä teini-slasherillä. Sean S. Cunningham tarttui sitten haasteeseen ja aikoi rahastaa sitten Halloweenin menestyksellä. Hän hankki joukon nuoria näyttelijöitä ja vei heidät sitten kesäleirille, jossa sitten tämä murhaaja sitten alkaa pistämään nuoria lihoiksi. Elikäs homma johtuu siitä, että pari 50-luvun loppupuolella on tämmönen kehitysvammainen poika nimeltä Jason hukkunut sinne järveen, koska noi leirinjohtaja nuoriso oli panemassa, niin sitten he eivät sitten katsoneet Jasonin perään, koska he was special boy, niin kuin Jasonin äiti sanoo. No, kaikkihan tämän leffan on nähnyt. Kaikki tietää about, mistä tässä on kyse. Sanotaan näitä, tää elokuvan kiinnostavampi, siis siinä mitä se edustaa. Siis siinä, että tää on niinku tämmönen, mitä se sai aikaa ja mitä se loi, kun itse niin kuin elokuvana. Mutta jos puhutaan ihan itse elokuvana, niin siis se on virtaviivainen kyllä. Siinä on vähän tyhjäkäyntiä, siis niin kuin, vaikka se on virtaviivainen, mä tarkoitan sitä, että se on fokus. Ja siinä on niin kuin nämä hahmot, sä tunnet nämä hahmot, ja ne on hyvin vedetty nämä hahmot. Mutta esimerkiksi mä pistin silmään, tässä on loppupuolella varsinkin, se on se tosi tyhjäkäviä kohtauksia, niin kuin luodaan jännitystä. Siinä on se, kun tämä Adrian King niin keittää kahvia, eli tämä siis tämä Final Girl. Niin siinä varmaan 2 minuuttia se kehti kohtaus, missä keittelee kahvia siinä, joo. Mutta se tietysti se ehkä suurin syy, miksi tämä oli sitten menestys ylipäänsä, on totta kai Tom Savinin mestarilliset efekti. Eli siis niin kuin sitä ennen ei oltu oikeasti nähty, ainakaan amerikkalaisessa, ainakaan studiotason niin kuin volyymillä levitytetyssä filmissä semmosia temppuja. Eli
highlights tähän tässä nyt luonnollisesti on tämä Alon kurkuun viilto. Ja sitten on Kevin Bacon, kyllä aivan oikein, tässä näyttelee Kevin Baconi ensimmäisissä rooleissaan ehkäpä. Hähän tuli sitten niin kuin kuuloisaksi sitten vuoden 1984 Footloose, mikä on muuten ihan hyvä filmi, joskin ihan täysin erilainen leffa kuin tämä Friday the 13th. Mutta siis juu, Kevin Bacon saa siis tämän, niin kuin, tämän siis ehkä niin kuin elokuvan parhaimman kuolinkohtauksessa, kun vedetään laverista, vedetään tätä... se nuoli sitä kurkun läpi, että mä en kyllä tiedä, miten se oikeassa elämässä, niin mieti jos sä oot siellä laverin alla, niin kun sulla on ehkä tämän verran tilaa, niin miten sä saat ylipäänsä niin sen verran sitä nuolta sinne, että A, sen pitäisi mennä sitä niin laverista läpi, ja sitten B, sitä patjasta läpi, ja sitten vielä Kevin Baconin kurkusta läpi, niin kuinka pitkä nuoli sulla tarvii olla, ainakin tolle, miten sä mahdut sen kanssa, ja muutenkin, mieti mikä määrä voimaa se tarvisi, että sä pystyt, niin kuin, siis... äijän niskasta pistää sen läpi, niin tulee kurkusta ulos. Mutta anyway, ei parane ehkä tämmöisiä asioita miettiä, kun miettii Friday the 13th elokuva. Ja sitten tietysti lopussa oli tää, kun vedetään Jasonin mutsilta, vedetään katki. Kaula katki, niin se on hienosti tehty. Ja tää kaikki on Tom Savinin käsiala. Ja tästä miehestä tuli yhdessä yössä kuuluisa juuri näiden ansiosta. Ja siis niin kuin tuli mieleen tämän kahvinkeittokohtauksen lisästä sitten, mikä tässä on vähän tyhmiä kohtauksena, se kun tämä sama muija, kun se tekee barrikaadin ovelle, niin se pistää köyden katosta niin kuin siihen kahvaan, se saattaisi toimia, eli kun se ovi aukeaa ulospäin, mutta miksi alkaa pinoon sitten niin kuin penkkejä siihen, niin kuin siihen, tiedätkö, siihen oven eteen, niin... siitä ei ole mitään hyötyä, paitsi että siitä on sen verran hyötyä, että sitten kun tämä... Jasonin mutsi heittää ruumiin siitä ikkunasta läpi, niin sit se joutuu kompuroimaan niistä omasta barrikadista läpi. Siinä ei mitään järkeä jo. Mulla on semmonen teoria, että tässä elokuvassa on jo Jason, koska mun mielestä Jasonin mutsi ei itse pystyisi tekemään näitä kaikkia juttuja, koska niin kun, anteeksi vaan, niin kun, siis Jasonin mutsi on varmaan 50, lähempänä 60 tässä elokuvassa varmaankin. Niin millä vitulla se oikeasti ripustelee niin kun, aikuisen ihmisen ruumiita sillä niin kun, oveen kiinni ja naulittee se niin kun, tiedätkö, nuolilla? Millä vitulla se nostaa niin kun, sen yhden äijän niin kun, sen puuhun ja ajoittaa sen tipahtamaan juuri oikeaan aikaan? Ja muutenkin, että millä vitulla se niin, kun, niin nopeasti siirtelee niitä ruumiita, että mä I ain't buying that. Niin, ja se myös yhdessä kohtaa tosiaan heittää ikkunan läpi tätä niin kuin Adrian Kingin pelotellakseen heittää sen yhden ruumiin. Niin kuin, herra jestä, se on kyllä vahva kyllä vanhempi nainen sitten kyllä. Mutta mä mietin semmoista teoriaa, että kenties Jason, se auttaa niitä murhia tekemään, koska niin kuin, sitä ei tietenkään näytetä tässä elokuvassa, mutta niin kuin, siis se voisi hyvinkin olla. Sä tietysti sanot sieltä, että hei, mitä vitsiä, että sehän nousi sitä vedestä, mutta se oli uni. Niin Alice näkee unta siitä, että se nukahtaa sinne veneeseen. Ja sitten Jason hyppää sieltä ja vetää sen veteen. Mutta mä oon aivan varma, että Jason fucking Voorhees niin kun isona miehenä oli auttamassa tässäkin osassa Betsy Palmeria sitten tässä veritöissä sitten. Tai siis niin Mrs. Voorhees. Ihan hyvä elokuva. Mä annan 3 tähteä tälle. Ei, niin kuin sanottu, ei mun mielestä mikään klassikko, mutta niin kuin oikein hyvä tämän aikakauden filmi. Mutta jos multa kysytään, niin mun mielestä esimerkiksi seuraavan vuoden Burning on ehkä parempi. Se onnistuu paremmin siinä, mitä tää tekee. Mutta toisaalta tää oli niin kuin ensimmäinen tämmönen Halloween-kopio, joten niin kuin annetaan tälle armoa, koska siis tää on ollut uraauurtaja munillakin saralla. Ja myös siitä, että tää teki Tom Savinista tosi kuuluisa. Ja Sean S. Cunninghamista. Teki kuuluisan tuottajan enemmänkin, se on enemmän tuottanut, mutta tässä kohtaa se ohjasi sen ja tuotti sitten niin kuin näitä jatko-osia sitten paljon, joo. Ui, tässä mulla on, kuulkaas, tämä boksi, oi, Scream Factory, Shout Factory boksi, jumalauta, tässä on 12 Jason-filmiä ja vielä extra levy ja tommonen vihkonen, mutta siinä live-lähetyksessä sitten perjantaina 13. päivä käydään tätä boksia tarkemmin läpi, mutta nyt mä puhun teille tästä julkaisusta, eli tää on uudelta 4K-masterilta tämä julkaisu, tässä on meillä theatrical-version tämä, ja sitten tässä on tämä leikkaamaton unrated-versio. Itse asiassa mä kattelin kummakin, tai siis katselin tämän theatrical-version ihan vaan niinku referenssiksi, niinku kelasin nämä tappokohdat. Eli tätä theatrical-version USA:ssa leikattiin 3 eri kohtauksia. Eli just tää alun kurkun viiltämi, sitten tää Kevin Baconin laverikohtaus ja sitten lopun pään katkaisu.
Itse asiassa toi oli eka kerta, kun mä oon ikinä nähnyt nämä leikatut kohtaukset. Että siitä puuttuu vaan muutama kuvakulma sitä Kevin Baconin kohtaukset. Ja sitten tää kurkunviilto, niin se kuva niin kun feidaantuu nopeammin valkoiseen. Ja sitten tää pään katkaisussa, niin siihen on lisätty yksi kuva lisää. Alisesta on lisätty siihen väliin. Että se niin kun vähän peittää sitä efektiä. Ne on ne leikkaukset. Siis tosi minimaaliset leikkaukset ihan oikeesti. Että niin kun puhutaan ehkä alle 10 sekunnista kyllä sitä. Mutta ne on todella tärkeät 10 sekuntia. Mutta anyway, tässä on nämä kummatkin versiot. Ekstroista puheen ollen tässä on samat ekstrat kuin tässä. Eli mitään uusia ekstroja ei tälle levylle ole pistetty. Itse asiassa tässä on jopa enemmän ekstroja tässä suomalaisessa Blu-rayssä, koska osa näistä ekstroista, mitä tässä on, on pistetty tänne ekstralevylle, mikä on sitten, mihin päästään sitten myöhemmin käsiksi. Niin ne on sijoitettu sinne. Kuvanlaatu, niin kuin sanottu, niin tää on uusi 4K-masteri tässä Shout Factory, Scream Factory-levyllä. Ja se on masteroitu ymmärtääkseni tänä vuonna. Ja tää on vuodelta 2009. Ja ei tää huonoa. Siis mä oikeesti vertasin näitä nyt tässä just tänään ennen kuin mä nauhoitin. Niin ei tää huonolta näytä, mutta siis täytyy sanoa, että tää näyttää kyllä paljon paremmalta. Tää on paljon niin kuin valoisampi. Paljon kirkkaampi. Tässä on vahvemmat värit. Ja kuvan terävyys on parempi, mutta käytännössä se ei ole niin iso asia. Mutta tämä niin kuin nimenomaan kirkkaus on. Koska esimerkiksi, jos vaikka sitä kohtausta mä vertaisin sinne, missä Kevin Baconia kurkusta läpi tuikataan se nuoli, niin siis siinä näkyy paljon paremmin se, koska se on valosampi. Eli tämä on paremmin masteroitu kuin tämä. Mutta niin kuin siis, jos et sä nyt raaski ostaa tätä 120 euroa vai mitä tämä nyt maksaa nykyään, niin tätä boksia, niin kyllä mä sanoisin, että tällä pärjää ihan hyvin kuvanlaadusti. Ja, mutta mikä vittu tätä kansikuvaa vaivaa, että mä en tiedä mistä vittusta ne on. Tämä näyttää ihan sitä uudelta remakeltä tää kansikuva, että mä en tajua, että mitä saatanaa tässä on mietitty. Tässä puolestaan tässä Shout Factory-levissä, tää on tää alkuperäinen kansitaide ja toinen alkuperäinen kansitaide. Ja hei, no okei, tää on ihan siisti, mutta tää alkuperäinen, mikä tässä oli, tai tää, ehkä tää tunnetuin näistä, niin mä en tiedä. Vähän ehkä tylsän näköinen. No muuten mä tykkään siitä, että kun tässä on eri kuvat, kun sitten taas tällä toisella puolella, niin joo. Mun mielestä se on ihan hyvä. Harvoin näkee, että tollain on, mutta niin kuin tässä levyllä näin on. Kaiken puolin kyllä niin kuin tämä on hyvä paketti. Olisi nyt tietysti voinut olla enemmänkin ekstroja. Meikäläinen kuunteli muuten tuon kommenttiraidan. Tässä on täsmälleen sama kommenttiraita. Se on joskus 2000-luvun alussa nauhoitettu kommenttiraita, missä on Sean S. Cunningham, director Sean S. Cunningham, screenwriter Victor Miller, author Peter Bracke and more, uncut version only. Eli siis tämä on justiin tässä pitkässä versiossa on tämä. Eli tässä taisi olla justiin Adrian King ja Betsy Palmerkin oli juttelemassa. Tämä on sellainen niin kuin toimitettu kommenttiraita, siis sillä ne ei ole niin kuin yhdessä istuneet tätä katsomassa, vaan niin kuin, se on ilmeisesti niin kuin ne on erikseen katsonut sen ja sitten tämä tyyppi on vaan koostanut niistä se. Mun mielestä se ei ole ehkä paras tapa tehdä kommenttiraitoja, mutta niin kuin se on ihan informatiivinen kommenttiraita. Kyllä se oli, että en mä nyt ala paskaa sitä puhumaan. Mutta tietysti olisi tästä nyt varmaan uudemmankin saanut kyllä. Siis tää sama kommenttiraita on tosiaan ollut siellä DVD:ssäkin, mikä on tehty 2003. Mikä muuten by the way oli ensimmäinen kerta, kun se ilmestyi, koko leffa ilmestyi Suomessa sen Warner Brosin DVD:n myötä. Ja sen jälkeen tuli tosiaan tää Blu-ray 2009. Ja nyt, herran vuonna 2020, maailman parhaana vuotena ikinä, kaikki varmaan samaa mieltä, niin nyt meillä vihdoinkin on yhdessä boksissa kaikki. Ja 4K-masteri. Mun mielestä nämä 4 ensimmäistä vaan oli uudella masterilla, mutta me päästään siihen sitten myöhemmin. Muista ekstroista tässä nyt sitten oli Fresh Goods, New Tales from Friday the 13th, Man Behind the Legacy, Sean S. Cunningham, Theatrical Trailer, TV Spot, Radio Spot, Still Gallery. Eli samat kuin tuossa, jälleen kerran toistetaan se. Ja toi Still Gallery ja nämä Theatrical Spot, nämä trailerit, ne oli täällä Theatrical-version diskillä. Ja tosiaan nämä muut dokumentit, nämä oli tässä Uncut-version diskillä. Olisin kaivannut ehkä uutta ekstra materiaalia, mutta todellakin ymmärrän, että tämmöisen boksin tuottaminen ja 4K-mastereiden tekeminen,
tekninen uudelleenmasterointi ei varmasti ole mitään halpaa puuhaa, mutta kiintoisin lisämateriaali on sitten vasta seuraavissa osissa edessä. Eli tulehan katsomaan sitten seuraavatkin jakso, koska huomenna me päästään katsomaan sitten itse Jasonia itse teossa, koska Jason palaa osassa Friday the 13th Part 2. Ja se oli muuten, siinä on ehkä herkullisimmat ekstrat, siinä on nämä MPAA:n leikkaamattomat kohtaukset löydetty jostain VHS:ltä. Ja mä en ole itse katso niitä, joten ui, tulkaa huomenna katsomaan jakso, että miltäs nämä MPAA:n leikkaamat kohtaukset sitten näytti. Mä kerron aivan varmasti kaiken siitä. Siinä tämä ensimmäinen jakso. Kerrohan mulle kommenteissa, mitä olit mieltä. Kerrohan mulle myös, mitä oot mieltä Friday the 13th Part 1. Ja jätä mulle tykkäys ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, koska Jason kuukausi, aina 13. päivään asti ja whatever, se on vasta nyt alussa. Ja oh boy, it's gonna be a hell to pay. Kiitos sulle. Moro.